come and stop by about sleep. I open my eyes and take a peek to find that I was by the sea, gazing with tranquility. Just when no niin, nyt on sitten 51 erilaista. Montako laitetaan tällä kertaa? R-kioski. Kaiken lisäksi lähellä. Hyvän siiderin ystäville. Punainen puolikuiva ja kultainen makeampi Woodpecker. Grillikesän uutuutena mahtavat Chicagolan smalt ja lempeän hunajaiset fileet. Ota onkeesi. Kassler. Tutkimustulokset osoittavat, että Orbit ksylitolpurukumin ruokailun jälkeen pysäyttää happohyökkäykset, vähentää reikiintymistä ja vahvistaa hammaskiilettä. Siksi Orbit auttaa pitämään hampaasi ehjinä ja terveinä. Kysy hammaslääkäriltäsi. Ikuista onnea emme pysty lupaamaan, mutta voimme auttaa hankkimaan liitolle pysyvät puitteet. Kysy Meritan uudistuneita asuntolainoja. Pääset helposti oman katon alle. Mielestäni L'Oreal shampoo on voittamaton. L'Oreal Elvital 3 vitamiinin shampoo. L'Oreal shampoo myös miehille, vihdoinkin. Nopea apu tilapäiseen kipuun on kotimainen Ketoriin. Et ikinä usko, Lissu, kuka kävi äsken. Ei, kun se. Mä ajattelin, että no onkos tullut talvi. Mutta se sanoi, että pakko lähteä kesäkeikalle, kun tuli niin kuumia lahjoja. Ja sitten se alkoi jakaa niitä säkistä. Pieni, mutta jämäkkä Eriksson nyt pörssissä. Ihan jouluhintaan 7,80. Ja mukana vielä yllätyslahja, värikäs vaihtokuori. Radiolinjan avaajalle lahjaksi puheaikaa 200 markalla ja mahdollisuus kaikkien aikojen lottovoittoon. Ja sitten se sanoi, että TS-poika tilaa otti nenästäkin ja hyppäs! Kuumat huulet. 0700 10 000. K-Markettisi tarjoaa. Aito jogurtit, 10 purkkia kympillä. Oululaisen reissumies 3,90 sekä Atrian marinoitu porsaan kaslerleike 35,90. Plussaa joka ostoksesta. Oulujärvellä räjähtää. Maalassa Happy Beach Asphalt Sprint lauantaina 11.7. alkaen kello 15. Vauhdista vastaa Rokuan raketit sekä KK Market Tervaportti. Prisma Markan ostovoima on taas tutkittua faktaa. Oulun ja Rovaniemen edullisin ruokakori on lääninhallituksen ja kuluttajaviraston tutkimuksen mukaan Prismassa. Asiakasomistajana saat vielä lisäksi ostoksistasi tuntuvaa bonusta. Kyllä minun aiheet tulee ihan täältä Lapin luonnosta. Että minulle tulee sellaisia voimakkaita kuvia mieleen, joita minä haluan sitten toteuttaa ja tehdä niistä huovan. Se kiehtoo ja villa on semmoinen materiaali, että sitä on niin mukava käsitellä ja
kun paljon tekee, niin oppii hyvinkin näkemään, että miten ne värit tulee läpi ja että ne villat on hyvin huolellisesti laitettu päällekkäin ja oikein, että se lähtee huopumaan. Ja, että se on niin mielenkiintoista sillä lailla kokeilla ja kehittää itse omia tekniikoita, että sen tuntee, että tulee hyvä huopa. Hyvän kahvin tuntee mausta. Hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Pauligin. Muinaiset kulttuurit. Heurekassa. Nyt automaatti-ilmastointi Mareaan. Vain 3900. Tietysti osaisimme tehdä deodorantin, joka olisi vain tehokas, mutta ihosi tuskin pitäisi siitä. Nivea deodorantti on tehokas, mutta siinä on myös Nivean kehittämä erityinen ihoa hoitava koostumus. Se on niin hellävarainen, että se suorastaan hoivaa ihoasi joka päivä. Nivea Deo. Nolla 701 111 111. Tule nyt Delta-auto. Osallistu kilpailuun. Voita Alfa 156. Tervetuloa. Saan nyt kesäriaha. Tänä kesänä Suomessa nukutaan todella hyvin ja halvalla. Aitta Sotka Ponen joustin sänky. Hai 450. Lue lisää. Sotka-lehden. Pesä kuntoon kesäksi. Husqvarnan tyylikkäät energiaa säästävät säiliöpakastimet saat kätevimmin K-raudasta. Kokeile uutta Tendiä. Tendissä on kaksoisteho, joka poistaa tahrat ja pesee pyykin hohtavan valkoiseksi. Kohtuu hintaan. Fiksua. Juuri niin. Kaksoisteho. Ja Tend. Fiksu tapa pestä pyykkiä. Numeroni on 0700 111 222. Soitellaan. Lapset pitävät Ekströms mehuista. Niin suurina kuin pieninä. Dance now, Ysi! Tuplalevy yhden hinnalla. 32 megahittiä. Dance Now 9. Kesän mahtavin tanssipaketti. Kuluttajavirasto on tutkinut ja verrannut. Kajaanista saa Suomen halvinta ruokaa. Ja Maxi Makasiini on Kajaanin edullisin kauppa. Maxi-kortilla edullisemmasta tulee vieläkin edullisempaa. Bonusta jopa 4% ja kanta-asiakastarjoukset kaupan päälle. Maxissa teet aina hyvät kaupat. No niin. Minkä värinen on ruoho? Vihreä! Minkä värinen on minun jakkuni? Sininen! Ja minun hampaani? Vaalea! Harmaa!
No niin. Minkä värinen on ruoho? Vihreä. Minkä värinen on minun jakkuni? Sininen. Ja minun hampaani? Vaalea. Harmaat. Keltaiset. Vaikka sinulla on kaunis hymy, etkö toivoisikin, että hampaasi olisivat valkoisemmat? Uusi Colgate Sensation Whitening ehkäisee reikiintymistä ja hammaskiveä ja poistaa hellävaraisesti värjäytymät hampaiden pinnalta. Yritetäänpä uudestaan. Oh! Colgate Sensation Whitening. Puhtaat valkoiset hampaat. Kuukauden sivalletut. Atrian Atrilli grillimakkara. Vaasan vimpulat, jumpulat ja pompulat. Sekä 1,5 litran Frisco. Baygon. Uusi tehoaine tappaa varmasti kaikki hyönteisöt ja jättää raikkaan tuoksun. Baygon. Antaa rauhan. Älä kokeile tätä toisen hiussuihkeen kanssa, sillä saatat pettyä. Vain Pantene Flex Hold sisältää elastessia, joka ei ole tahmea ja tekee kampauksestasi kestävän. Suihkeella viimeistelyt hiukset eivät aiemmin ole tuntuneet tällaisilta. Kokeile Pantene Flex Holdia. Se muuttaa tunteesi hiussuihkeita kohtaan. Huomenta, minä täällä. Kukapa muu? No nyt se on kalassa. Mahtaako olla edes läänikohtaista viehekorttia? Neiti, hyvähän tais eilen ostaa sen järven. Vai? Minä soitan kohta lisää. Anta keholla. Radiolinjan GSM, jotta suomalaiset voisivat puhua enemmän. Elämän arjessa ja juhlassa on entistä vähemmän sellaista, mitä voit hankkia ilman, että tulet samalla keränneeksi itsellesi ykkösbonusta. Kun muistot tehtiin niin. Varmista, että sinulla on ainakin yksi oikein. Hanki radiolinjan GSM-liittymä, saat 200 markalla puheaikaa. Kun jätät filmisi kehitettäväksi, kysy Kodak Pictures-kuvia. Silloin voit valita, millaisina kuvasi saat. Vaihtoehdot ovat Classic, Royal ja Digital. Kodak Pictures. Valitse oikea kehitys. Kolmen koon supermarketista. Huittisten marinoitu Kassler-leike 29,90. Huhtahyvän kruunu meetwursti 9,90. Vaasan isot paahtoleivät 7,90. Hartwallin aurinkojuomat 3 pulloa 17,50. Kolmen koon supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Sinustako radiolinjan kesämiljonääri? Osallistu kilpailuun radiojätissä. Aina edullisia matkapuhelimia. Jokainen ostoksilla säästetty minuutti on aikaa yhdessä. Valintatalo. Nyt tuli Souk! Kesän ehdoton hittilevy. Osta Souk! Nyt levykaupoissa! Avaamme jokaisena kesäsunnuntaina kello 12.